Ensin ei nähdä vuosia, nyt 2 kanavalla. Tosi hämmentävää. Ja sä klikkasit tälle videolle, niin sä varmaan odotat, että me puhutaan improilusta. Ja tää on ihan totta, me puhutaan improilusta, jamittelusta tai sooloilusta. Ja miten ne liittyy niin kuin leikkimiseen tai vaikkapa esimerkiksi improteatteriin. Shameless plug. Jos asut Kokkolassa, vielä jatkettu on todella ehkä Suomen parhaimpia improporukoita. Käy kattoo ja heippa tai jää riittää. Terveisiä täältä sinne entiseen improporukkaan. Ei kun videoon. Mennään videoon. Nyt äkkiä videoon. Eli millä tavalla improilu tai sooloaminen tai jamittelu liittyy leikkimiseen? Ensinnäkin se tuottaa niitä samoja mielihyvähormoneja. Meille tulee rento olo, meille tulee hauska olo, eli vapautuu niitä mitä endorfiineja, jotain sellaisia. Ja sen lisäksi se lievittää stressiä. Miksi näin? Niin se johtuu siitä, että impro on todella paljon samankaltaista kuin leikkiminen. Meillä on jotain tiettyjä rajoja, tiettyjä sääntöjä, mutta muutoin pystytään toteuttamaan aika vapaasti, melko vapaasti, sitä omaa luovuutta ja omaa mielikuvitusta. Ja nyt käydään vähän läpi miksi. Ensinnäkin leikkiessähän meillä on jo tietyt rajat. Kun me ollaan niin kuin pikkulapsia, niin meillä on se, että nyt leikitään kotia, tai nyt leikitään eläimiä, tai tietyissä tapauksissa nyt leikitään supersankareita, esimerkiksi meidän lapsuudessa. Ja tämä sama on siis improilussa, että esimerkiksi me toteutetaan nyt blues-kaavaa. Meillä on se 12 tahtia tietyillä soinnulla tai tietyssä sävellajissa menevä blues-kaava. Ja siihen improtaan päälle. Tai meillä voi olla joku muu sovittu, esimerkiksi näissä 2 soinnussa lillutaan, tai joku tietty sävellaji tai sävelasteikko. Et esimerkiksi soitetaan miksolyydisessä tai soitetaan aiollisessa tai you got the point. Meillä on nämä tietyt rajat, mitä me käytetään musiikissa, mutta niiden rajojen sisällä on ihan vapaasti sitten saa toteuttaa itseään. Ja kuinka me sitten toteutetaan itseämme porukassa. Tätä on impro. Samalla tavalla leikkiessä meillä on ne rajat. Nyt leikitään kotia, mutta sä saat päättää, mitä sä leikit. Ellei jos sitten joku semmoinen, joka sanoo, että sinun pitää leikkiä isää. Tai meillä voi olla improteatterissa tietyt säännöt, tietyt tekniikat, mitä ollaan harjoiteltu, mutta sitten se on oikeastaan siinä paikan päällä tehtyä se, mitä siinä tapahtuu. Still-kuvan luominen. Eli mitä still-kuvan luominen on? Se on tämmöinen improteatteritekniikka, missä lähdetään rakentamaan kuvaa. Ja sitä rakennetaan silleen, että otetaan joku rooli. Ja esimerkiksi still-kuvaan lähdetään rakentamaan silleen, että minä olen puu. Ja sitten seuraava ihminen sanoo, että jos sinä olet puu, niin minä olen puussa istuva lintu. Ja sitten seuraava ihminen sanoo, jos sinä olet puu ja sinä olet puussa istuva lintu, niin minä olen aurinko, joka paistaa taivaalla. Ja niin poispäin. Lähdetään rakentamaan tietynlaista kuvaa. Ja tämä sama tapahtuu myös, kun improtaan tai sooloillaan tai soitetaan jamittelussa yhdessä. Eli yksi soittaja lähtee soittamaan, mä oon tämmönen rytmi. Ja siihen voi toinen vastata, että kun sä soitat tota rytmiä, mä voisin soittaa siihen joko siihen samaan rytmiin liittyvää toista rytmiä, tai voidaan esimerkiksi lähteä puhumaan, että jos sinä olet tämmöinen rytmi, mä oon sinne väliin soittava takaisku esimerkiksi. Eli se on semmoinen musiikillinen still-kuva. Still-kuva. Eli lähdetään kertoa jotain tarinaa tai maalaamaan kuvaa. Still-kuva. Ja tätä voidaan toteuttaa myös silloin, kun halutaan soittaa yksin soolo. Ja jos sä oot silleen, että mitä mä nyt en tee, mitä mä lähden tekemään. Ajattele joku kaunis maisema. Ja tää voi olla minkälainen vaan ja minkä tahansa genreen. Jos sulla on soolo, missä sun pitää lähteä kertomaan tarinaa tai maalaamaan kuvaa. Ajattele kaunis maisema tai ajattele joku tarina siihen sun soolo ympärille. Se voi olla surullinen, se voi olla kaunis, se voi olla koskettava, voi olla heroik, semmoinen sankarillinen, se voi olla iloinen, leikkise,
Mutta keksi, että mitä tarinaa sä lähdet kertoon. Ja lähde maalaamaan melodioilla, rytmillä, harmonioilla semmoista tietynlaista kuvaa. Ja kannattaa olla varovainen, että lähteekö heti niin kuin silleen kaikkea mahdollista, että nyt pitää soittaa niin paljon kuin mä pystyn. Ja se on vähän niin kuin ihminen, joka kertoo myös tarinaa nopeasti. Kannattaa pitää taukoja. Eli samalla lailla kuin siinä still-kuvassa, mitä improssa tai leikkiessä leikitään, meillä on koti, meillä on perhe, joka asuu kotona, meillä on still-kuva, jossa on puu ja lintu. Aloitetaan niistä yksinkertaisista, niin sun kannattaa myös sooloilu aloittaa yksinkertaisista. Eli otat jonkun ihan todella easyn melodiapätkän tai likin tai jonkun pienen idean. Ja siitä lähdet rakentamaan isompaa kuvaa ja isompaa kuvaa. Meillä yleensä on maailma täynnä ääniä ja meidän tehtävä on kaventaa se ensin todella pieneksi. Eli lähdetään ensin vaikka ihan 2-3 äänestä kehittelemään isompaa ja isompaa tarinan kokonaisuutta. Pieni perhe ja mitä tapahtuu perheessä, mitä tapahtuu sen jälkeen, mikä tapahtuu sen jälkeen. Yhtäkkiä perhe onkin laajentunut. Tämmöistä. Kokeile. Ja älä tosiaan lähde heti kaikkia niin kun kertomaan itse, koska sitten tullaankin impron yhteen tärkeimpään kohtaan, eli kuuntelu. Improssa, samaten kuin improteatterissa tai leikkimisessä, on erittäin tärkeää, että sä kuuntelet myös mitä muilla on annettavana ja mitä muut tarjoaa. Tärkeintä ei ole se, että mä itse tuotan koko ajan puhetta, mä itse tuotan koko ajan jotain musiikkia tai jotain ideaa, vaan niillä muillakin on jotain annettavaa. Ja oikeastaan siitä se tuleekin se vastavuoroisuus ja se yhdessä jamittelu tai yhdessä improaminen. Me otetaan toisilta niitä impulsseja vastaan ja me otetaan niitä silleen, hei, tehdään tätä, joo, tehdään tätä, mutta tehdään myös tätä, joo, tehdään myös tätä. Eli avoimesti kuunnellaan ja otetaan niitä toistenkin ideoita vastaan ja niistä kehitellään sitten semmoista uutta. Mitä mä tein mun käsille? Niistä kehitellään semmoista niinku uutta ideaa yhdessä. Se voi olla esimerkiksi, että sä soitat jonkun riffin ja sitten kaveri soittaa jonkun riffin sen päälle. Ja sitten te toistelette hetken aikaa sitä riffiä, mutta sitten kaveri tekeekin jonkun hienon vaikka rytmimuutoksen. Ja sitten otetaan sitä rytmimuutos tähän mukaan. Ja sitten yhtäkkiä te olette päässyt siitä riffistä eteenpäin. Te kerrotte tarinaa yhdessä. Improteatterissa on semmoisia tekniikoita kuin sana kerrallaan. Yhdessä niin kuin tarinan vieminen eteenpäin, jossa tavallaan vuoropuhellaan keskenään. Ja sä oot ehkä joskus kuullutkin, että improssa kun me soitetaan, niin meillä on myös mahdollista esimerkiksi tehdä semmoista vuoropuhelua. Sä soitat jotain, toinen soittaa jotain. Sä soitat jotain, toinen soittaa jotain. Kun soitetaan niin kuin nelosia, niin se on tämmöinen jatsissa esimerkiksi toteutettava impron muoto, missä rumpalisoolon aikana voidaan tehdä niin, että rumpali soittaa 4 tahtia. Sitten sen jälkeen bändi soittaa 4 tahtia jotain. Rumpali jatkaa 4 tahtia. Mutta tällöinkin on todella tärkeää, että sä kuuntelet ja oot avoin sille toisen idealle. Ja silloin nimenomaan ne tauot ja ne hiljaiset kohdat on niitä tärkeitä. Eli se, että sinne tulee sun soolon tai munkin musiikin sekaan niitä hiljaisia kohtia, mitkä on vapaana toiselle täytettäväksi. Mikä on todella hauskaa, kun me monta vuotta harjoitellaan asteikoita ja melodioita ja riffejä ja mahdollisimman nopeasti soittamista. Ja sitten oikeastaan, kun me lähdetään sooloilemaan, tärkeintä on olla hiljaa tai pitää niitä taukoja ja olla soittamatta mitään. Mutta se hiljaisuuden tärkein pointti on oikeastaan se avoimuus. Eli se, että me ollaan avoinna toisten ideoille eikä jätetä tavallaan toista ulkopuolelle. Tämä sama liittyy leikkimiseen, liittyy improteatteriin, liittyy improiluun ja siihen, että minkä takia improilu tuntuu helpolta, minkä takia se lievittää stressiä, minkä takia se on hauskaa. Improssa me saadaan toteuttaa itsemme ja me saadaan olla rentona, kun on tarpeeksi pienet rajat, kun on tarpeeksi avoin ympäristö ja siis semmoinen, joka vastauttaa sun ideoita, että joo, tehdään tota, joo, tehdään näin, joo, tehdään, vitsi, toi oli hyvä.
Ja sitä ei tarvitse sanoa ääneen, mutta se kuuluu siinä musiikissa, kun jotkut antaa sulle tilaa, jotkut ottaa sun ideoita vastaan. Ja se, että me saadaan niin kun toteuttaa sitä omaa luovuutta ja sitä omaa mielikuvitusta ja soittaa rajojen sisällä, käydä vähän out, vähän ulkona, sillä aikaa kun kaikki muut soittaa, että hei, se koti on täällä, me muut ollaan täällä. Ja voi aina välillä käydä vähän maalailemaan sieltä kanvaksen toiselta puolella ja sitten palata takaisin, että joo, mä tuun takaisin tänne. Mä vaan halusin kokeilla jotain kivaa. Jos sulla ikinä improilu on tuntunut vaikealta tai haastavalta tai jännittävältä tai se, että se on jollain tavalla tuntuu, että sä suoritat, niin silloin siinä on muutamia vaihtoehtoja. Joko se ilmapiiri ei ollut tarpeeksi vastaanottavainen, eli sun ideoita, mitä sä oot yrittänyt soittaa, ei ole otettu huomioon tai vastaan, tai ne ei ole jotenkaan sopinut siihen jamitteluhetkeen. Ja tämä on ihan ok. Joskus käy niin, että tulee tehtyä vähän sellaisia virheiskuja, tai joskus tulee soitettua semmoista, mikä ei täysin nyt sopinut. Ja se ei tarkoita, että se olisi väärin. Sä voit kokeilla sitä toisessa kohtaa uudestaan. Tai sitten sä voit huomata, että no ehkä tämä ei nyt sovi tähän genreen tai tähän sooloon. Mä säästän tämän joskus toisaalle. Toinen vaihtoehto on se, että se ilmapiiri ei ole vaan ollut avoin, mutta se on myös ollut liian rajoitteinen. Eli on tehty liikaa rajoja, joiden sisäpuolelle pitää ahtautua ja pitää pystyä jotenkin miettimään, että mitä mä tässä teen. Se olisi sama, että me lähdetään leikkimään. Ja meidän kaveri sanoi, että me leikitään nyt kotia, missä isä ei näy kotona ja missä äiti on ainoastaan vain kyökissä ja häätelee lapsia ulos leikkimään. Ja tässä on koira, mutta sen koiran nimi on tämä ja se on tämä rotuinen. Se että on niin tiukat rajat ja säännöt, niin se laittaa meidät aika pieneen tilaan, että se meidän oma luovuus rajoittuu ja me keskitytään suorittamiseen. Musiikissa tämä voi tarkoittaa, että meillä on esimerkiksi blueskaava, mitä toteutetaan soolossa, tietty sävelasteikko, mutta on sovittu, että se esimerkiksi aina 2 kierron jälkeen, vaikka tuleekin joku transponointi. Meillä on sovittu, että sinne aina kierron loppuun vaikkapa 4 tahtia, siinä tulee joku tietty vaikka rytmi-iskujuttu, johon pitää keskittyä, että ai niin, nyt mun pitää muistaa, että siinä lopussa on ne sovitut jutut. Tämä rajoittaa hieman sitä, että sä joudut alkaa laskeen ja miettiä, että mitä mä ehdin tehdä tuon 8 tahdin aikana ja tuossa tietyssä rajassa. Ja sitten se ei olekaan enää vapaasti itseään toteuttavaa asiaa. Toinen on se, että se raja voi olla liian nopea tempo, että on kotona tai itsekseen tottunut soittamaan hitaammin. Tai ei ole ehkä ihan vielä niin kehittynyt sormistaan, että pääsee tiettyyn nopeuteen. Ja sitten tuntuu, että soolossa pitäisi soittaa todella nopeasti, mutta susta tuntuu, että mä en vaan pääse nopeasti. Jolloin se sooloilukohta ei olekaan, ja se yhdessä jamittelu ei olekaan välttämättä niin vapauttava tunne, vaan sulla on jatkuvasti suorituspaine tai pelko siitä, että kohta tulee mun vuoro, mun pitää keksiä jotain. Ja on vaikea keksiä, jos mennään tahdilla liian nopea itselle. Kiitos, jos sä kuuntelit tänne asti. Mulla on YouTubessa toinen kanava, jossa keskitytään tähän muusikon sisäiseen omaan ääneen ja omaan hyvinvointiin musiikin keskellä. Jos se kiinnostaa sua yhtään, niin linkkaan jonnekin. Ja mä yritän pitää tätäkin kanavaa elossa, mutta ilman mitään suorittamista, vaan siis ihan vaan hauskan ja mukavuuden vuoksi. Se voi tietenkin aina vähän viedä aikaa, kun on 2 kanavaa, niin se on mielenkiintoista. Mutta nähdään seuraavilla videoilla. Oikein hyvää päivää. Kokeile, mitä kaikkea asioita sä voisit tehdä improten tai leikkimielisesti, eli mahdollisimman avoimena kaikkien ideoille, mahdollisimman avoimesti katsoa elämää ja toteuttaa itseäsi. Hyvää päivää!